No niin, päästetään leffan tähdet haastattelemaan kirjailija Siri Kolua. Miten sä ryhdyit kirjailijaksi? No jaa, saakohan tätä päälle tätä mikkiä? No niin, miten mä ryhdyin kirjailijaksi? Mä itse asiassa peruin pyhän päätökseni, että mä en ryhdy kirjailijaksi. Nähkäs kun mun äiti on kirjailija ja kirjailija-äidit on ihan hirveän hajamielisiä. Ja mä päätin, että mä en kyllä aio olla tommonen hajamielinen vaklaava olento, joka polttaa perunat aina pohjaan, kun se miettii jotain fiktiivisiä ihmisiä. Mut sitten kävi sillä tavalla, että meidän koulussa kävi Jukka Parkkinen niminen nuorten kirjailija ja se sanoi meille, että hei kuulkaa, kirjailijuus on hieno ammatti. Ja mä olin 4. luokalla koulussa, kun mä sen sitten päätin. Okei. Sinällään tämä myös mulle kiinnostava tieto, koska mä tein susta just koulussa kirjailijaesitelmää. Oh dear. No, miten me rosvolat syntyi? Siihen vaikutti itse asiassa muutamakin asia. Ehkä ihan ensimmäinen asia oli se, että meillä on todella hassu auto itsellä. Auton nimi on Draamalanssi. Itse asiassa se muistuttaa hyvin paljon sitä autoa, joka on nyt parkissa tuolla messukeskuksen pihalla, eli tämän leffan tuunattu rosvoloiden auto. Mä mietin aina, kun me ajettiin sillä meidän omalla autolla, että tää on niin kummallinen auto ja aina kun poliisit pysäyttää meidät, ne rupeaa nauramaan, kun se on niin omituinen se auto. Tästä pitäisi kertoa tarina. Mutta mun poika oli 5-vuotias ja yhtäkkiä hän päätti kyllästyä niihin prinsessasatuihin, joita mä hänelle luin, koska siis tietysti prinsessat oli musta hienointa maailmassa. Ja hän tilasi multa tarinan, jossa pitäisi olla nopeita taka-ajoja, jotakin väijyntää kiikarin kanssa puusta ja ihan törkeän paljon karkkia. Kuulostaako yhtään tutulta? Joo, kuulostaa. Mutta, Puhu vaan ihan vähän. niin, mutta myös tuolta rosvoautosta ulkoa, niin sieltä oli nyt yön aikana viety se rosvolippu ja se tanko oli väännetty. Poikki. Joku on rosvonnut rosvoloiden rosvolipun. Nyt mä olen sitä mieltä, että mä henkilökohtaisesti kyllä etsintä kuulutan sen ja lupaan törkeän rosvomaisen palkkion sille, joka löytää tahi palauttaa sen rosvolipun joko tälle tuotantoyhtiö Kino Productionsille tai tänne meille Otavalle. Lupaan aivan varmasti rosvomaisen hyvän palkkion. Silmä tarkkana kaikki.